Ties. Aivan järjettömän kädenväännön jälkeen Gigantissa päätettiin jatkaa alennusmyyntiä. Siellä jaetaan tavaraa lähestulkoon puoli ilmaisiksi. Gigantissa on alennettu melkein kaikki tuotteet. Electroluxin pyykinpesukone, nyt vaan 299 euroa. Huippuedullinen pölyimuri, nyt hintaa 29 euroa. Tupakoinnin lopettaminen ei ole helppoa. Nicorette purukumi auttaa sinua nujertamaan tupakan yksi kerrallaan, joka tilanteessa. Nicorette Fresh Mint purukumi on pehmeä ja raikas, mintun makuinen. Nicorette Fresh Mint. Nicorette maistuu nyt paremmalta kuin koskaan. Uusi Jenkki Power Gum. Erittäin raikas ja voimakas purukumi. Avaa tukkoisen nenän, raikastaa hengityksen ja auttaa pitämään hampaat terveinä. Mikä tekee Volvosta Suomen halutuimman automerkin? Volvon uudet yksilölliset erikoismallit S40 ja V50 Challenge ovat uusin syy miksi. Volvo. Uusi viihteen tavaratalo MTV3 Store tarjoaa elämyksiä sinulle. Hanki helposti ja luotettavasti suosituimmat leppat. Comes a movie about how to make a hit. Ostetuimmat levyt. Ja halutuimmat pelit. Tervetuloa ostoksille Maikkarin Store. mtv3.fi kautta store. Joo, mä ostan tän. Ei kannata, kone leikkaa kiinni millä hetkellä tahansa. Aha, no mitä sä suosittelit? Metroa. Otto. Suora lonkero. Nyt jysähtii. Rosenlevin tammialesta kodinpesulinja kerralla kuntoon. Vanhat koneet kiertoon ja uutta tilalle. Edestä täytettävä pyykinpesukone. Päältä täytettävä pyykinpesukone. Ja Rosenlev astianpesukone. Hae Rosenlevin tammialesta. Rosenlev. Tahdotko ottaa tämän miehen aviomieheksesi? Ja osoittaa hänelle uskollisuutta ja rakkautta myötä ja vastoinkäymisissä. Valitse vapaus. Uusi Ford Fiesta. Esittelyssä jälleen myyjillä kautta maan. Peli jatkuu. Nyt pelaajia on 8. Oh yes, there will be blood. Saw 2, elokuvateatterissa. Oh give me land, lots of land under starry skies above. Don't fence me in. Let me ride through the wide open country that I love. Don't fence me in. Let me be by myself in the evening breeze. Listen to the murmur of the cottonwood trees. Send me off forever, but I ask you please, don't fence me in. Tästä lähtee rock and roll! Uutuus häkää nyt vuodissa.
Vasemmalta! Hyppy! Varo sitä toista, kaveri! Vaiho! Älä me sieltä, ei sieltä ohi! Annapa se kännykkä tän, niin ladataan sulta omaa pelattavaa. Joo! Siirry puhelimellasi vap.mtv3.fi ja voit hankkia uusimmat pelit suoraan puhelimestasi, missä ikinä liikutkin.